No niin, terve vaan, ja nyt sitten maistellaan tätä viime viikon juomatestissä näyttämääni tuotetta. Eli tuotehan on siis ihan tavallinen koskenkorva, mutta minä lisäsin sinne tähtianista. Ja viikon se on tässä pullossa muhinut, ja se on muuttunut tämmöiseksi vaaleanruskeaksi tämä neste, niin kuin kuvasta varmaan näkyy. Pitäisikö tulla tähän eteen, kun se taustakuva saattaa vähän hämätä siinä tämän näköistä. Joo. Kyllä vain. Totuuden hetki koittaa juuri nyt. Kyllähän siinä anis tuoksuu, semmonen tähtianiksen tyypillinen lakritsaisuus sen aniksen lisäksi. Semmonen yskänlääkkeinen tuoksu sanoisin. Hyvinkin voimakas aniksen ja lakritsin tuoksu. Tämähän taittaa olla ihmiset onnistunut sekoitus. No, sottilasia ei tarvita tämmöiseen. Maistellaan suoraan pullon suulta. Tuli jo siemen suuhun. Kyllähän siinä anis maistuu ihan selvästi. Ja juurikin se tähtianis, eli siinä on semmoista lakritsaisuutta myös mukana. Niin kuin tähän kyseiseen kasviin kuuluu. Mutta kossu potkii edelleen sen 32 voltin verran. Se ei ole muuttunut miksikään. Sanoisin, että tämä on parempaa tälleen kuin pelkästään kirkkaana. Joo. Maistuu juuri siltä niin kuin voisi kuvitellakin. Viinalta, anikselta ja hieman lakritsilta. Jos tykkäätte aniksen ja lakritsin mausta, ettekä viinaakaan heitä lavuaariin, jos joku tarjoaa vaan, niin ihan kokeilemisen arvoinen sekoitus. Anisviinathan yleensä muuttuu sammeeksi, jos siihen lisää jäitä tai vettä. Pitää varmaan kokeilla, että tapahtuuko se reaktio tämän kanssa. En jotenkin usko. Kun tämä ei ole semmoinen oikea anisviina kuitenkaan, vaan ihan oma sekoitus. Mutta sanoisin tälle sekoitukselle ainakin nyt sen 7. Normaali 3.8 kossu saapi ehkä sen 6, niin kyllä tämä sen 7 saapi. Joo. Ihan onnistunut kokeilu. Täytyy sanoa.